Herätys, Julia ja Karoliina. Minulle on teille yllätys. On kai sitten pakko herätä. Ai. Ei nyt. Aina muun pitää herätä. Miksi tämä matto on aina hutera? No kerros. Kerros sit se yllätys. Tehän olette aina unelmoinut pääsevänne Englantiin. Hyi, en ikinä. No nyt kuitenkin pääsette sinne. Matkaamme Englantiin. Minkä takia me mennään Englantiin? Sen takia, koska... Koska siskosi on halunnut aina. Niin just, lopeta. Saatte nyt syödä omissa sängyissänne. Tai no jossain lattialla. Annan sinulle kalaa. Ei, mä halusin kalaa. No nyt saat kuitenkin tätä ruokaa. Hyi, totako? Mä en syö varmana. Noin väun syö. Kalaa. Hyvä, mä jätän sen syömättä. Pakatkaa laukkunne. Lähdemme ihan pian. Miksi mun piti suostua tähän mukaan? Äiti, milloin me lähdetään? Älä nyt kaadu siinä. Joo. Ihan kohta. Miksi minun pitää olla aina kaikessa mukana? No onhan se siinä hyvä puoli, että äiti, kuinka paljon äiti... No, kuinka paljon matkaa? Matka kestää 4 tuntia. 4 tuntia? Äiti, me ollaan just lähdössä, niin miksi sä laitoit valot päälle? Ai anteeksi, en tiennyt. Laitan valon kiinni. Okei, mennään. Ota muakin äiti. Ota muitakin äitiä. Hei, oottakaa. Mitä sinä siinä makoilet? Väsyttää. En nukkunut päivää. Tuntuu siltä. Pitääkö meidän kävellä vai miten?
Ei meidän nyt sen tässä kävellä tarvitse. Mennään autoon. Mun pahin painajainen on Englannissa. Siellä on kaikkea pahaa ruokaa, sellaista taas chilistä. Chiliset on just hyvää. Eipäs. Joopas. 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 Riita poikki. Mennään. Minä voin ottaa laukut. Äiti, kato mitä sä nyt teit. Ota tämä. Selvä. Aiotteko te tulla vai ette? Bussipysäkillä. Milloin se bussi voi tulla? Kuka toi on? En minä tiedä. Kärsivällisyys palkitaan. Minne te olette menossa? Englantiin. Niin mekin ollaan menossa Englantiin. Mikäs tuo lintu on tuolla, joka katsoo meitä? Mikä lintu? Mä en näe mitään. Kun ensimmäinen bussi saapui. Vihdoinkin. Me ei mennä vielä tuohon bussiin. No niin, nyt mahduttiin. Mutta entäs laukut? Laukut voi jättää tänne, koska me kyllä kuitenkin kuljetetaan ne sinne perille. Selvä. Minne te haluaisitte? Lentoasemalle. Okei, yksi kyyti lentoasemalle. Odotas. Kyyti lentoasemalle. Tämä on erikoinen bussi. Joo, tämä on ainut erikoinen bussi. Älä tee tästä taas juttelua. Matkalla. Vihdoinkaan tää liikkuu. Ota laukut. Perillä. Miten tuo kamera? Siis, miten tuo noin. Nyt ainakin saatiin tuo lintu. Mennä pois, lintu. Miksi kameramies tulee? Hei, ottakaa mua!
Tipuit sä kyydistä? Joo. Tai no, itse asiassa he ajoi mut pois. Ja heitti mun laukun pois. No just, äiti, tuu pois sieltä. Ai niin. Nyt vaan odotetaan sitä lentokonetta. Se toimitti meidät varmaan Englantiin. Täällä on aika paljon tyhjää. No hei, Englannissa pitää olla. Englannissa on hyvin rauhaisaa tällä hetkellä vuodesta. Koska tällä hetkellä vuodesta niin viettävät rauhaisaa päivää, jollain kaikki englantilaiset on sitten kodeissaan. Mutta tämä ei ole vielä sitä, missä on niiden kodit. Eikö muka? Missä ne sit on? Tuolla päin. Mentäisiköhän huomenna sinne? Joo. Mä vihaan Englantia. Mä oikeesti kuolen tänne.